Hei kaikille, tänään olisi tällä Geelix-tasten autopelin parissa. Nytten mulla on vähän tehokkaampi moottori ja tollein. Ja tullattiin. Mutta ei tässä sen kummempia. Mä en oo mitään kovin isoja muutoksia tehnyt tähän. Mut tänään meillä olisi hommana se, että mennään testaa kuinka kovaa kun uudella moottorilla päästään. Mennään seikkailemaan tommoseen lumimaailmaan. Se me voitais tehdä nyt jo. Ja sitten jotain muuta. Nyt lähdetään. Lähdetään tonne lumimaailmaan. Brum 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 brum. Tässä näin ajellaan pitkin teitä pitkin. Pitkin teitä ajellaan suuri vauhtei ja tyhmänä. Tää auto näyttää menevän tommoset varmaan 400-500. Ui! Ja rappiroo. Ui! Väärään suuntaan, niin pitää lähteä tätä. Näin. Ei himpura. Mennään nyt nopeasti tankkauspaikalle. Tankataan meidän auto. Nähdään sit kun mä oon tankannut auto. No niin. Nyt meillä on ollaan tankattu. Ja mennään vähän ajelee. Tuolla on tommonen jäätikkö, siellä on kiva driftaa ja tolleen. Ui. Mä ois myös tarkoitus mennä tonne, kun tuolla oli tommonen autorata, niin me voitais sinne mennä. Ei se oo autorata. Kai, en mä tiedä. Ajellaan tästä. Ui. Vedetään tästä tänne. Ui! Siinä taas tästä tulee vähän lyhyempi video. Mulla ei oo tähän videon kovin pitkään omaa aikaa tehdä tätä hommaa. Mulla on aika paljon muuta tehtävää myös tässä tänään. Niin tästä tulee ehkä semmonen vaan 10 minuutin video. No, tämmönen on tää paikka. Mut lähdetään me ajaa tänne.
Ja sitten meidän pitäisi saada ensi videossa, ihan viimeistään ensi videossa, paljon rahaa. Pitäisi saada. Mutta katsotaan, miten meidän hommat meneekään. Nyt testataan, kuinka kovaa tää menee tää vehje. Ui! Jee! No niin. Joo. Katsotaan. Katsotaan. Oi. Sieltä niin suoraan alas. Joo, no mulla ei oo kauan aikaa tässä. Mun pitää jo ihan kohta lopettaa. Mut hei, tähän väliin. Muista tilata se kanava. Niinku, tai jos oot tilannut, niin hyvä vaan. Lau. Ui. Joo. Katsotaan mitä tapahtuu, jos mä en ohjaa yhtään tosta. Mä vedän pois. Joo, no mun pitää lopettaa tää video tähän. Tilaa kanava, laita videolle tykkäystä. Se olisi Moro Jens.